Minä lähden matkalle, enkä tule koskaan takaisin. Mutta mihin? Miksi? Nyt? Koska? Se selviää sinulle kyllä. Minulla on sinulle pyyntö. En tiedä. Tule mukaamme Laitilaan. Tarvitsemme apuasi, kun ajamme niiden roistojen maitten läpi. Miksi ihmeessä? Koska luotan sinuun. Ja sinun tiedoistasi voi olla hyötyä, jos ja kun kohtaamme sen tappomasiinan. Ja jos lähdet nyt, saamme olla pitempään yhdessä, kunnes... Sinä lähdet pois. Niin. Luota minuun. Kaikki kääntyy vielä hyväksi. No toisaalta. Mitäpä minulla vanhalla miehellä muutakaan tekemistä olisi. No, eihän tuo niin vanhalta vaikuttanut, ainakaan vielä vähän aikaa sitten. Loistavaa. Nitistämme nuo loput paskat. Okei, VP. Lähdetään etsimään sulle auto. Hyppää kyytiin. Sopii. Vuosikymmeniä vanha legenda kertoo, että eräälle läheiselle kaatopaikalle olisi haudattu aikoinaan hyvin mullistavaa tekniikkaa sisällään pitänyt ajoneuvo. Miten niin mullistavaa? Tekniikka on peräisin avaruuden muukalaiskansalta, itse asiassa samalta, joka vieraili keskuudessamme 30-luvulla. Tuolla kertaa he olivat ilmeisesti hakemassa autoaan takaisin. Siis Mitä sä nyt oikein selität? Okei, puhun suoraan. Tuohon aikaan presidentin neuvonantajana toiminut isosetäni Juhan Afgraniitti on mukana kuvioissa. Hänen onnistui viedä auto Suomen puolustusvoimilta. Graniitti pelästyi puolustusvoimien häikäilemätöntä intoa kehittää ultimaattinen ase ja koki parhaaksi piilottaa suuria voimavaroja sisällään pitävän auton. Nonni, nyt ollaankin perillä. Vain romua ja romua, silmän kantamattomia. Todellinen länsimaisen kulutusjuhlan huipentu. Ylikansalliset korporaatiot ovat jo kuolleet. Mutta kun katsoo ympärilleen, huomaa, että heidän perintönsä ei kuole koskaan. Ennen kuin auto ajautui Suomen puolustusvoimille, käytettiin sitä eräässä suositussa amerikkalaisessa televisiosarjassa. Vaikka auton tekniikka ja ominaisuudet olivat niin sanotusti toiselta planeetalta, muodostui siitä enemmänkin vain pelkkä vitsitekijöidensä ja katsojensa keskuudessa. No mikäs siitä tekee sitten niin erikoisen? Siis autohan itse on 80-luvun Pontiac, mutta tekniikka sisältää täydellisen oppivan tekoälyn sekä tehokkaan antimateriafuusion moottorin. Luonnollisestikaan tätä moottoria ei osattu käyttää, vaan se oli korvattu ihmisten turbiini- ja polttomoottoritekniikalla. Tekoälyä ei sen sijaan edes osattu ihmetellä, elettiinhän Commodore-aikaa. Ei tää mikään fysiikan luento ole. Aletaan jo etsimään sitä autoa. Mitä hittoa? Miau miau, olen ennustuskissa. Sä oot vaan joku vanha hullu äijä. On musta vastaan musta, kunnes tulee valkeus. Miau miau. Mikä ihmeen hiippari? Hei, autos mä oon nyt raivaamaan näitä rojuja. Näin just jonkun vanhan äijän, joka selitti jotain ihan sekavaa ja väitti olevansa kissa. Ai jaa, sä taisit tutustua ennustuskissaan.
Se on joku paikallinen hullu, joka on lievästi päästään vialla. Enpä ihmettele tässä ympäristössä. Hei, auta mua tän kanssa. Vau, siinä se on. Mitäs sanot? Aha. Hehe. Hei, vedetään tää pois mun pakulla. Oho, ihan kiiltävää eheä, vaikka on maannut täällä ties kuinka kauan. Niinpä. Vilkasepa sisälle. No jopa sun pelit ja vehkeet. Tälläkö mun pitäis ajella? Tälläpä hyvinkin. Hyppää sisään. Welcome aboard. I am Fohm. Häh? Kuka puhuu? Detecting language. Finnish. Päivää. Olen finally operating highway missile. FOHM. Eli FOHM. Suomeksi hienosti operoiva maantieohjus. HOMO. Eli homo. Hupsista köhöm. Hehehehehe. No, huumorintaju ainakin kohdallaan. Hehe. Kommenttini ei ollut tarkoitettu vitsiksi, vaan sen tahaton huumori oli seurausta kielikäännöksestä johtuneesta ennalta arvaamattomasta sanaleikistä. Ihan miten vaan. Noniin, sitten lähdetään. Haluatteko manuaaliohjauksen? Kyllä, kiitos.